Voitaisiin heti alkuun aloittaa tämä video tosiaan sillä, että laitetaan tuosta pieni pätkä pyörimään. Viimeksi piti esitellä niitä autoja, mitkä sieltä saapuu, mutta se jäi esittelemättä. Niin näette nyt pienen videon parissa, että minkälaista kalustoa sieltä tuli. Päivä ja eka viikonloppu, kun Chaseri pääsee kunnolla ajelee, Benku vietiin porukoille, tai siis Inka Mutsin luokse, se on yötä siellä, ja me mennään Inkakaan nyt ruisailee. Katsotaan, siellä nyt ensimmäiset paikan päällä. Siinä on Vitsi, siellä on Kube ja BB paikan päällä. Ja laatikot täällä tosiaan ensimmäisenä varmaan kokoontuu, sieltä tulee SMX. Kans mukavasti mausteltu mannetta ja alusta on siihen tulossa. Ja se on tyylikäs. Joo, ei kovin moni nyt tohon päässyt. Meillä on nyt tossa BB, QB, SMX ja toi Vitsi ja meikäläinen. Niin. Okei, ja mä nyt tonkkalan tästä Nextiin ja ei vittu, tässä ei ole 98, en mä taikkaakaan tässä. Tässä on 95. Nää on niinku mukavaa harrastamista. 1789. Niin nyt tänne tosiaan tuli vissiin vähän jengiä ja Minkka tuli se Skylinella, Jere tuli se Subarulla ja tonne Kirkkonummelle päin varmaan. Meidän porukka ei lähde sinne, me keksitään jotain omaa, lähdetään varmaan Vantaalle päin Japski-porukalla. Aika vähän jengiä, niin mennään tsekkaamaan tonne PK-seudun päin, mitä ihmeellistä saadaan aikaiseksi. Me tästä siirrytään nyt tonne Jumbo-parkkihalliin. Meillä on nyt Japski-autoja tässä ja mennään sinne ja käydään kaupassa ja keksitään sitten lisää jotain. Ja sinne pitäisi tulla kans R32 GTR ja katsotaan tuleeks joku muukin. Joo, ajateltiin, että mennään ihan omalla porukalla ja siinähän oli puskan takana sitten Maija venaamassa ja nyt se on tässä meidän porukan perässä. Ei tos keskellä, mutta katsotaan mihin asti tulee tossa perässä. Tällä pienellä porukalla tultiin nyt ja käydään tuolla kaupapuolella ja jatketaan sitten matkaa tästä. Jo pitkään tässä jo etsinyt, missä me ollaan. Tää Jumbo parkkihalli on vissiin aika sekava. On kyllä hieno meijä. Törkeä siisti. Liikuttiin porukalla ja seuraavaksi ajetaan tuosta ruskeasena sellin ohi. Ja katsotaan samalla, että onko siinä yhtään jengiä. Me käytännössä vedetään vaan sitten tieltä, eli ei käydä siinä pihalla.
Niin, siitä tuli verossa tänne vielä lisäksi. Tää on kyllä harvinainen näky täällä päin. Sieltä liittyy seuraa nyt neloskoppainen Supra ja S15 Silvia. Purkataan minkälaiset vehkeet on. Siinä kyllä ihan tyylikkäät pelit. Ja siitä tosiaan just hiljattain myytiin tää Mark X ja semmonenkin saapui tänne tontille. Että kyllä hyvin porukkaa. No niin, ja pari ykköskoppasta Aristoa tähän tuli nyt. Lähettiin nyt letkalla liikkuu, käydään tuossa rusan läpi, pyöräytetään ja me lähdetään Inkakaan himaa päin kattoo leffaa ja loppuletka jää sitten jatkamaan vielä todennäköisesti.